Mun nimi on Riikka Nieminen, mä oon Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja. Ja mulla on tässä Joni Heikkilä, joka on yksi meidän kansanedustajaehdokkaista. Minkälaista politiikkaa sä meillä ajat? Lähtisin järkeistämään tätä meidän päihdepolitiikkaa ja sitten sote-palveluita. No mun poliittiset teemat, ne yhdistäis kaikki toisensa, että me saatais meidän puuttuvat resurssit, me saatais tämän päihdepoliittisen muutoksen kautta me saataisiin sieltä ohjattua uudelleen resurssit ja sitten me saataisiin myös sieltä kerättyä verovaroja ja muuta, millä me saadaan tuettua tätä meidän hyvinvointiyhteiskuntaa. Kuulostaa oikein hyvältä semmoinen. Kiitos sulle Joni, että sä oot meillä ehdokkaana. Kiitos itselle ja teille.